Terveisiä täältä Haukilahdesta. Suomessa ollaan taas ja mukavaa, kun kausi alkoi olla ohi. Puikka-SM oli äsken ja nyt meni vähän pieleen, mutta ei se mitään. Suurpuikkakausi on ollut ihan loistavaa ja tuossa nyt 3 viikon päästä sitten seuraavat suurpuikkakisat. Ihan hyvällä fiiliksellä. Tuossa no viimeiset kisat Bormio meni ihan loistavasti ja oli siistiä päästä ekan kerran kuumaa ryhmää laskemaan, että se olisi sitten niinku tavoite ensi kaudella, että olisi sitten lähtönumero siinä kuumassa ryhmässä koko ajan. Sitten Kranskogora oli ihan okei, että vähän niinku oli huono checka siinä, niinku olo oli aika huono siinä mutta muuten niinku kokonaisuutena kausi on ollut aika hyvä, että ei tässä mitään, että nyt mä lähden vähän ehkä lomalle tässä jossain vaiheessa. Reenaa kesäreeniä, aloitan tässä pikkuhiljaa ja hyvällä fiiliksellä. Ei tässä.